Joo, täällä on 21 pakkasta. Tulee vähän mieleen, kun olin tuolla entisessä elämässä persvakoukkona Kotkan satamassa duunissa ja sitten sen jälkeen vielä paperitehtaalla, mutta kuitenkin niin kun siellä talvella sieltä rannalla seisoi ja se meri oli auki, niin kyllä siinä tuli vähän äiti-ikävä, mutta tällä jälkeenpäin miettien, niin kyllä siitäkin hommasta vaan aina jotain oppi. Mä olin tosiaan siellä satamassa, mä olin paperitehtaalla melkein 10 vuotta duunissa. Sitten mä aloin siellä niin loppuvaiheessa kelaamaan, että ei tässä ole niin mitään järkeä. Että on niin liksa on ihan hyvä, on paljon vapaata, mutta niin koko ajan vituttaa. Aina vaan vituttaa. Ja sit mä aloin niin kelaa, että no ei tää voi tälleen tää elämä jatkuu. Ja sitten mä olin aina tosta valokuvauksesta kiinnostunut. Ja vastin sitten järkkärin silloin joskus 2017 tai 2018. Mä aloin sitten opettelemaan, tein jotain pieniä henkilökuvauksia ja tolleen. Ja sitten menin sinne Helsinki Design Schooliin just ennen koronaa. Ja se oli kyllä aika farssi, mutta jotenkin tajus, että tämmöstäkin duunia voi niinku tehdä elääkseen. Et ei ollut koskaan ajatellut niinku mitään muuta kuin noita persvako-ukko-hommia. Ja sitten kun tajus, niinku, että tästähän voi saada myös elannon. Mä tein sen jälkeen siinä kaikenlaisia hanttihommia, menin takas satamaan, olin siellä työjohtaja ja pääsin tuohon yhteen pienempään firmaan niin valokuvaajaksi, kuvaan asuntoja ja heille siitä vaan iso kiitos, että pääsi tähän messiin. Ja nyt mä oon tästä 4 vuotta kohta näitä hommia tehnyt ja kaikki on mennyt kyllä aika, mutta kyllä se vaan silleen menee, että jos haluaa jotain muutosta tehdä, niin ei se ole muuta kuin itsestään kiinni, että kukaan muu sit hommaa kyllä sun puolesta ei tee. Et yhtään jos tuntuu, että on se sit vaikea parisuhde tai duuni tai joku muu asia, niin lopettaa ne pitäisi ja oispa jutut ja yleensä silleen pääsee aika pitkälle. Semmostakin tuossa mietin, että miten se vaikuttaa nykyään ihmisiin niin paljon se, että mitä muuta ajattelee. Et kyllä jää tosi paljon potentiaalia käyttämättä ihan asiassa, kun jengi tosi paljon kelaa, että mitä tästä nyt muuta ajattelee. Et siitä kun pääsee siitä ajatuksesta eroon, että tee vaan sitä omaa juttua, niin yleensä tulee kyllä ihan niin kuin helvetin hyvää. Et voit kysyä nyt ihan keltä vaan, kuka on jotain saanut aikaiseksi, niin unohat ne muiden ajatukset. Ja muutenkin niin kuin se, että miten jollain voi riittää kapasiteetti ajattelemaan niin kuin jotain ihan tuntemattomia ihmisiä. Et se on ihan tosi outo juttu. Tai mistä se niin kuin johtuu. Sitten toista on meidän Styla ja Riinan kanssa sellaiset yhteistyökuvaukset. Tosta on ihan kiva, kun ei oikein näe tässä ketään ikinä tai ei ole silleen työkavereita. On meillä tuossa duunissa porukkaa, mutta ei me nähdä koskaan. Sitten näiden Stylaajien kanssa on kiva nähdä, niin sitten on kiva vaihtaa vähän kuulumisia ja ihan hyviä tyyppejä on. Niin tulee vähän semmoista yhteisöllisyyttä, kun ei oikein muuten ole. En tiedä mikähän tässäkin on, kun jos satut lähtemään niin kuin himasta silleen ajoissa, niin aina on parkkipaikka, just vaikka ihan niinku tyyli oveneissa, mutta ootapas kun oot vähän myöhässä, niin ei varmaan löydy mistä. Nyt lähdetään kuvaa se kämppä ja palataan. Joo, yleisesti ottaen tämähän on niinku se totuus näistä kuvauksista, että täällä on tällaista. Et sen takia tää Styla ja täällä on. Mennään katsomaan, mitä täällä on saatu aikaiseksi. No niin, saatiin toi kämppä kuvattua, mutta on kyllä niin makea keli, että kattokaas tätä. Ilmeisesti autokin on sitä mieltä, että kylmä on, kun alkaa nuo rengaspaineet tippumaan. Se oli tippunut yöllä, niin pitää käydä fiksaamassa ne ja sitten Järvenpään kautta kotipäin. Ja ei muuta kuin
urheilun pariin, mutta tänään ei kyllä mennä ulos, kun on niin helvetin kylmä. Tuli tuosta edellisestä videosta viesti, että miten sä ajattelet tuosta tekoälystä ja sen vaikutuksista tuohon työhön tai mihin vaan elämään. Niin mä oon kyllä aika silleen huolissaan, että kun sen tekoälyn kautta hävii kaikki inhimillisyys. Ihmisiltä hävii sellainen fiilis, että ne on jotenkin tärkeitä, niin on tarkoitus elämässä, koska jos niiltä poistuu se työ, niin mitä ne sitten tekee? Et jos vaikka mietitään näitä nuoria, ketkä nyt on vaikka nyt tällä hetkellä on yliopistossa tai ammattikorkeakoulussa, ne on tehnyt ihan älyttömän duunin, että ne pääsee sinne kouluun. Et ne on käytännössä lukenut sen lukion ja yläasteen jne. Ja ollut tosi hyviä, panostan siihen kouluun. Sitten ne käy sen 4-9 vuotta sitä koulua ja sitten niille kerrotaan, että no ei näitä entry level hommia nyt enää ole, että tämä tekoäly hoitaa kaiken. Ja sitten se toinen ääripää on sitten se tyyli plus 50-vuotiaat, ketkä laitetaan pois työelämästä tämän tekoälyn takia. Okei, tulee uusia duuneja, mutta onko se sitten, riittääkö niitä kaikille? Ja sitten semmoiset, kun kaikki tällainen asiakaspalvelu, sehän häviää nyt jo. Se on nyt nähty, että tulee näitä chatbotteja ja puhelinagentteja, että eihän nyt tarvitse periaatteessa enää palkkaa ketään töihin. Toisaalta tulee uusia duuneja, pystytään tehostamaan, ei tarvitse käyttää niin paljon rahaa, esimerkiksi valtiollakin, jos jostain toisesta paikasta otetaan ihmisiä pois, niin sitten saa rahaa sinne vaikka terveydenhoitoon, missä sitä ei ole, mutta sitten toisaalta mitä niille tehdään niille ihmisille, ketkä jää pois sieltä työelämästä. Koska mun on aika vaikea kuvitella, että kaikki ihmiset sitten työllistyisi uudestaan. Ne oli mun ajatuksia tästä, että jos sulla on jotain vastaavia ajatuksia tai jotain muita ajatuksia, niin käy heittämässä tuohon kommenttikenttään viestiä, ota tiliseurantaa. Kiitos, jos katsoit tänne asti, se on moro.